missio, usko oikeassa olemiseen. Ja tämä jollain lailla legitimoi ja antaa heille oikeuden vaikuttaa tieteen normaaleihin käytäntöihin, kuten esimerkiksi tämmöiseen kuin ennakkoarviointi tai tieteen julkisuus, itsekriittisyys ynnä muuta, jotka on niin kuin tieteen tällaisia peruselementtejä. CRUsta vuotanneessa aineistossa on yli 3000 sähköpostiviestiä tutkijoiden keskinäisestä kirjeenvaihdosta. Niistä paljastuu aggressiivinen ilmapiiri, jossa tiedemiehet pitävät toisin ajattelevia tutkijoita vihollisinaan, joiden nujertamisessa kaikki keinot ovat sallittuja. Maailman tunnetuimpiin kuuluva yhdysvaltalainen ilmastotutkija Ben Santer ilmoitti eräässä viestissään Jonesille, että hänen teki niin kovasti mieli hakata tohjoksi vanhempi professorikollegansa Pat Michaels, joka kuuluu skeptikkoleiriin. Sama Santer ilmaisi toisessa viestissä halunsa keskustella McIntyren ja hänen avustajiensa kanssa pimeällä kujalla. CRUn johtaja Phil Jones kutsuu erimielisiä tiedekollegoitaan toistuvasti täysiksi pelleiksi. Kun suomalainen skeptikko Timo Hämeenranta lähetti suruviestin myös MOT:n katsojille tutun australialaisen skeptikkoveteraanin John Dalein kuolemasta, Jones totesi lähipiirilleen pitävänsä tietoa ilahduttavana uutisena. Vuoto paljasti CRUssa tapahtuneen järjestelmällisen tiedon panttaamisen. Professori Jones on pitänyt maailman lämpötila-aineistoaan omanaan, eikä ole suostunut sen julkistamispyyntöihin. Jones oli kuitenkin huolissaan, että Britannian uusi julkisuuslaki voisi koskea myös hänen aineistoaan. Hän kirjoitti Michael Mannille vuonna 2005. McIntyre on yrittänyt saada CRUn aineistoja jo vuosia. Jos hän saa tietää, että Britanniassakin on nyt julkisuuslaki, niin luulen, että hävitän mieluummin koko aineiston, kuin lähetän sitä kenellekään. Pian tämän jälkeen Jones tunnusti turhautumisensa lähimmille kollegoilleen. Pari tyyppiä häiritsee minua pyynnöillään julkistaa CRUn lämpötila-aineistoja. Älkää kukaan kertoko kenellekään, että Britanniassa on julkisuuslaki. Paine aineistojen julkistamiseen kuitenkin kasvoi. Keväällä 2008 kävi ilmi, että myös tutkijoiden keskinäinen sähköpostiliikenne voi olla julkisuuslain alaista tietoa. Mike, voisitko tuhota kaikki sähköpostit, joissa keskustelet Keithin kanssa IPCC-4-raportista? Keith tekee samoin. Voisitko myös lähettää sähköpostin Jeanille ja pyytää häntä tekemään samoin? Pidän huolen siitä, että myös Kaspar tekee niin. Terveisin, Phil. Kaikki tässä tuhoamiskäskyssä mainitut henkilöt ovat olleet mukana laatimassa tutkimuksia, joiden väitetään riippumattomasti vahvistavan Mannin alkuperäisen lätkämailan tieteellisen pätevyyden. Viime vuoden elokuussa Jones oli keksinyt uuden tekosyyn torjua julkisuuslain mukaisia pyyntöjä. Hän kirjoitti NASAn Gavin Schmidtille. Julkisuuslain osalta me kaikki vedämme tätä linjaa. Minkään maan julkisuuslait eivät koske IPCC:tä. Olemme kertoneet tämän skeptikoille. Vuosi sitten Jones kirjoitti Santerille. Tuhosin pari kuukautta sitten suuren määrän sähköposteja, niin että jäljellä on hyvin vähän. Tuskin mitään. Pian vuodon jälkeen Jones selitti sanomalehti The Guardianin haastattelussa seuraavasti. Me emme ole poistaneet mitään sähköposteja tai aineistoja täällä CRUssa. Pidetään mustia listoja tutkijoista, joiden julkaisuja ei haluta nähtävän julkaisusarjoissa. Ja kokonaisia julkaisusarjoja ehdotetaan boikotoitavan sen vuoksi, että jos ne on julkaissut kriittisiä näkemyksiä. CRU ja sen huippututkijat käyttävät huomattavaa valtaa työstäessään yhteistä näkemystä siitä, mikä on ilmaston tila. He ovat portinvartijoita, jotka kykenevät vaikuttamaan siihen, mitkä tutkimukset julkaistaan ja mitkä pääsevät mukaan peräti IPCC:n arvovaltaisiin arviointiraportteihin. Sanotaan näin, että koska IPCC:n politiikka on, siis se on politiikka, siis sehän antaa aseita päättäjille tehdä päätöksiä, niin on ehkä tiettyjä ryhmiä IPC:n sisällä, jotka ajavat tiettyä linjaa. Että kyllä mä tämän voisin niin allekirjoittaa. Sanotaan nyt Briffa,
Se on Overbeck, se on tämä Jones, jotka on hyvin vahvoja tekijöitä ja tiedemiehinä kyllä niin kuin vertaansa vailla olevia henkilöitä, mutta sitten täytyy aina joskus kysyä, että onko tässä poliittista agendaa mukana myöskin. Kyllä se on niin nopeassa tahdissa politisoitunut ja tullut sellaiseksi täydelliseksi dogmaksi. Sehän ei ole niin kuin täysin kadannut mopokäsistä. Kuitenkin on kyseessä sellainen asia, jota ei ole lopullisesti ainakaan tieteellisesti todistettu. Vuonna 2003 lätkäjengi oli tyytymätön Climate Research-tiedejulkaisuun, joka oli päästänyt sivuilleen skeptikoiksi luokiteltujen tutkijoiden töitä. Michael Mann kirjoitti maaliskuussa 2003 Jonesille seuraavaa. Tämä vaara on olemassa, kun aina arvostelemme skeptikkoja siitä, etteivät he julkaise vertaisarvioiduissa tiedelehdissä. Ilmeisesti he ovat löytäneet ratkaisun. Kaapataan joku lehti. Mielestäni meidän on lakattava pitämästä Climate Researchia oikeana vertaisarvioituna tiedelehtenä. Ehkä meidän pitäisi rohkaista muita kollegojamme olemaan kirjoittamatta siihen ja lopettamaan sen juttujen lainaamisen. Climate Researchin synti oli, että se oli julkaissut kiistanalaisen tutkimuksen. CRUn sisäpiiri halusi rangaista lehden päätoimittajaa. Jonesin läheinen työtoveri Tom Wigley kirjoitti Suomen ympäristökeskuksessa ilmastonmuutosta tutkivalle Timothy Carterille, että päätoimittaja Hans von Storch julkaisee roskatiedettä vain saadakseen aikaan keskustelua. Myös von Storchista on päästävä eroon. Vertaisarvioinnin kontrollointi on ollut lätkäjengille sydämen asia. Heinäkuussa 2004 Mann oli hermostunut 2 tutkimuksesta, joiden ei hänen mielestään pitäisi päätyä IPCC:n raporttiin. Jones lohdutti. Kumpikaan näistä ei saa olla mukana seuraavassa IPCC:n raportissa. Pidämme ne Kevinin kanssa ulkona tavalla tai toisella. Vaikka se tarkoittaisi sitä, että meidän täytyy määritellä uudelleen, mitä vertaisarviointi tarkoittaa. Vuonna 2005 lätkäjengin tähtäimessä oli toinen tiedelehti, Geophysical Research Letters. Myös sen päätoimittajaa James Sayersia epäiltiin skeptikoksi. Wigley ja Mann kävivät asiasta kirjeenvaihtoa. Jos löydämme todisteita siitä, että Sayers on skeptikkoleirissä, voisimme käyttää Amerikan geofysiikan unionin virallisia kanavia ja järjestää hänelle potkut. Climate Research sai mennä, mutta emme voi menettää GRL:ää. Olisi hyödyllistä, jos porukka alkaisi kirjata kokemuksiaan Sayersista. He ovat julkaisseet aivan liian monta huonoa vastapuolen tutkimusta viime vuoden aikana. Ne olivat täyttä roskaa. Jonesin luotetut kollegat ovat osallistuneet toistensa töiden arviointiin. Vähemmän kokeneet tutkijat ovat kysyneet Jonesilta, keitä hän voisi suositella arvioitsijoiksi. Viime elokuussa hän suositteli 9 nimen listaa ja liitti loppuun huomautuksen. He kaikki tietävät, mitä pitää sanoa, ilman mitään erillistä kehotusta. Julkisuuteen on väitetty, että IPCC:n lähes 3000 tutkijaa ovat yksimielisiä. Tämän niin sanotun konsensuksen mukaan ilmasto lämpenee edelleen ja ihmisen kaasupäästöt ovat aiheuttaneet ilmastokatastrofin uhan. Ilmastogate-aineistosta kuitenkin käy ilmi, että jopa ilmastotutkijoiden pieni eliitti, parin kentällisen muodostama lätkäjengi, on kaikkea muuta kuin yksimielinen. Yksi ongelma on lämmönnousun pysähtyminen 2000-luvulla. Tosiasia on, että emme voi selittää nykyistä lämpenemisen pysähtymistä, ja se on häpeäksi meille. Näin yhdysvaltalainen ilmastotutkimuksen huippunimi Kevin Trenberth tuskaili äskettäin kollegoilleen CRUssa. Hän jatkoi toisin ajatteluaan. Miksi ette voi myöntää, että emme tiedä likimainkaan, minne energia menee, tai muuttuvatko pilvet tehdäkseen planeetan heijastavammaksi? On tosiasia, että emme kykene selittämään, mitä ilmastojärjestelmässä tapahtuu. CRUlle tärkeä